Hi everyone and welcome to my channel. Moi kaikki ja tervetuloa mun kanavalle. I got amazing opportunity to interview Aavet Data, a paranormal investigation team from my home country, Finland. The interview will be in Finnish, but because majority of my viewers speak English, I added English subtitles so everyone can follow. I am sorry for possible typos or translation errors. It is very hard to translate Finnish to English, especially jokes, etc. I hope you enjoyed the interview. If you still haven't, please subscribe to my channel and click the notification bell so you won't miss an upload. Those who don't know, I also have a second channel, Hellbent, where I talk about topics like true crime, mysteries, etc. Link in description box below. Kertokaa hieman itsestänne, että mistä te tuutte ja mitä te teette. Joo, no mä oon Jupe Keskitalo ja asutaan Oulun lähellä Kempeleessä. Ja mä oon itse asiassa siviiliammatilta, mä oon ensihoitaja. Okay. Mutta vuodesta 2011 mä oon tätä Aavet-dataa tehnyt tässä niin rinnalla ja tavallaan myös sillä siviiliammatin tuloilla myös tätä sitten niin rahoittanut. Ja tää on kumminkin semmoinen, sanotaan, että enemmän ammattimainen melkein kuin tuo oma siviiliammatti, että mä tietenkin kaikki aika on tässä Aavet-data-hommassa ja ollaan tutkittu paljon Suomessa ja jonkun verran ulkomaillakin. Joo, no mä oon Tuuli ja niin Kempeleessä asutaan ja mä oon taas siviiliammatilta valokuvaajayrittäjä ja teen tosi monenlaisia valokuvauksia ja reilu 3 vuotta sitten Jupen kanssa alettiin tekemään yhdessä näitä tutkimuksia. Joo. Okei, wow. No sit mun seuraava kysymys olikin, että kuinka kauan te olette siis tehnyt paranormaaleja tutkimuksia, että oletteko te niinku erillään tehnyt näitä sitten ennen kuin te olette toisenne tavanneet, että millainen tausta teillä sitten on, että kuinka pitkä kokemus teillä sitten on tästä paranormaalitutkimuksista? Joo, no niin kuin sanoin, 2011 Aavet-datan perustiin. Silloin mä alkoin niin tekemään, sanotaan kunnolla 247. Toki kiinnostus on ollut ihan sieltä nuoresta lähtien ja on semmoinen niin haku, että mitä se on, mitä mä haluan tehdä tällä saralla. Se on niin se juttu ollut ja sitten mä hoksasin, sen 2011 hoksasin, että tämähän on just se, mitä mä haluan tehdä. Että niin, siinä mielessä on niin tosi mukavasti mennyt, että 12 vuotta tässä on tehnyt käytännössä koko ajan ja on ollut TV-sarja ja on ollut kaikkea tämmöistä tosi hienoja juttuja, mutta että ehdottomasti niin yhtä kovalla innolla jatketaan edelleen. Mulla on taas niin kuin kokemuksia lapsuudesta saakka ja mulla on vähän semmoinen polku, että ne oli niin rajuja kokemuksia, että mä en uskaltanut enää niin kuin sitten aikuisena oikein edes ajatella asioita. Et mulla oli niin pahaksi meni, että mä oon muun muassa rakentanut 2 omakotitaloa, koska mä en uskaltanut asua niin kuin vanhoissa taloissa, kun mä pelkäsin, että sinne on joku kuollut ja sitten se kummittelee siellä. Ja sitten vasta kun mä Jupen tapasin, niin sitten Jupe oli silleen, että hittoako sä pelkäät noita, että jos noin paljon pelottaa, niin ehkä sitten niin kantsii mennä vaan kohti. Ja se on kyllä ollut just niin, että sitten ollaan niin vaan tutkittu ja menty ja tehty. Ja voittaa sen oman pelon. Niin. Sitten onkin huomannut, että okei, teitä olekaan niin pelottavaa, että tavallaan niistä traumoista, pahimmista traumoista on tosiaankin päässyt ydin, vaikka onhan se niin edelleen tosi jännittävää. Joo, kyllä. Vau, siis kuulostaa tosi paljon myös vähän niin kuin itseltä, että mulla se ei ole ehkä noin paha, että mulla se oli, mä asuin siis teininä semmoisessa talossa, missä nyt tällä jälkikäteen, kun mä mietin, että siellä kyllä ihan varmasti oli jotain negatiivista ja se oli just mun huoneessa, niin kun mä oon aina ollut kuitenkin tosi herkkä ja niin kuin huomaan, että on siis niin kuin englanniksi sanotaan, että empath, eli niin kuin on siis tosi herkkä myös aistiin niin kuin ihan elävien ihmisten tunteita, mutta myös sitten kuolleiden. Ja se, mitä mulla sitten tapahtui, oli just se, että mulla tuli vähän niin kuin semmoinen seinä niin kuin suojaamaan mua sitten, että mä pitkään niin kuin vähän välttelin aihetta ja näin helposti painajaisia ja näin, mutta sitten kuitenkin kun mulla on aina ollut se mielenkiinto tuolla ja sitten kun mä näen, että muut ihmiset tekee sitä ja niin kuin, ei se ehkä olekaan niin pahaa ja sitten kun voitti se oman pelon ja lähti
No ääni on mun kissa sitten, jos ihmettelette siellä. Kyllä se, joo, mulla sitten kanssa se, että voitti sen oman pelon. No sitten periaatteessa tässähän nyt varmaan on osittain vähän vastattu nyt, mitä mulla on täällä jo kirjoitettunakin, mutta mä nyt kysyn vielä, että mikä sai teidät kiinnostumaan paranormaalista ja onko teillä lapsuuden kokemuksia? Joo, no ainakin suuri kiinnostus tuli siinä vaiheessa, kun asuttiin silloin Ruotsissa ja siellä oli erikoinen talo, siis se ei ollut mikään vanha, se oli 80-90 rakennettu talo, mutta se oli semmoinen, että sinne ei kukaan halunnut muuttaa jostain syystä, me ei tiedetty mikä se oli se syy, mutta siellä koettiin perheen kesken, mutta oikeastaan moni meistä koki tosi ahdistavan olon siellä. Siellä ei oikein uskaltanut yksin olla. Ja se oli aivan siis outoa, että miksi. Ja sitten mun isoveli näki yhden miehen siellä. Ja sitten myös mun äiti, joka oli portaita luutuamassa, niin se tönästiin alas, sillä murtui sitten sormi siinä. Oho. Ja se oli silleen, että siellä yläkerrassa varsinkaan, niin siellä ei jotenkin uskaltanut nukkua. Ja siellä oli mun ja mun veljen huoneet oli siellä. Se on ehkä semmoinen ensikosketus, vähän tämmöistä jotenkin, joko se on semmoista tummaa, synkkää tai jotain semmoista tosi, jos siellä joku henki olisi, niin se olisi varmaan ollut hyvin suuttunut, eli se ei tykännyt, että siellä ollaan. Niin se oli ehkä ensimmäinen semmoinen konkreettinen, mä olin silloin varmaan jonkun 14-vuotias. Mutta toki on tosi herkkä ollut aikaisemmin ja on ollut kokemuksia muutakin, mutta silloin mä en niitä edes kummemmin ajattelin, että ne on normaaleja juttuja. Mutta sitten tosiaan tämmöistä hakemista on ollut koko ajan sitten, että mikä se on se juttu ja sitten yhtäkkiä vaan hoksasi, että tämähän se on ja kaikki lähti siitä sitten rullaamaan ihan itsestään. Joo, kyllä. Toi nuo lapsuuden kodin, että mitä kaikkea siellä oli, että siellä itse nähnyt ja kokenut ja sitten ollut myös tilanteessa, missä pikkulapsi kertoo asioita, mitä me muut ei nähdä. Ja sitten kaverit, tutut, jotka siellä kävi, niin ja sisarusten kaverit, niilläkin oli kokemuksia. Ja sitten siinä oli vähän semmoinen epämääräinen tausta sillä talolla tai talon paikalla. Joo, tosi paljon monenlaista. Joo, kyllä. Toi kuulostaa tosi paljon samanlaiselta meille kaikille vähän että on ne lapsuuden kokemukset ja vähän tämmöinen negatiivisempi ja sitten myöhemmin meistä tulee paranormaalitutkijoita. Nimenomaan. Siinä on itse asiassa ihan pointti tuossa, että monestihan pelkoa päin pitää vaan lähteä, jolloin alkaa sitten se kiinnostus vaan kasvaa, koska sä tavallaan saat sen hallintaan, sen omat tunteet. Ja sen mukaan myös sitten tavallaan tapahtumia, mitä sä koet, niin sä pystyt siinä sitten toimimaan. Että sehän on sitä tutkijan luonnetta pitää löytyäkin sitten. Kyllä, näinhän se on. Semmoinen kysymys nyt sitten, kun päästiin tuohon ihan oikeasti paranormaaliin ja sitten näihin kokemuksiin, että mikä on teidän mielestä kaikkein kummittelevin kohde, missä te olette tutkineet? Niitä on useampia tässä vuosien aikana ollut semmoisia tosi aktiivisen olosia. Mä en oikein pysty sanomaan, että mikä on kummittelevin, mutta tietyt kohteet, esimerkiksi tämä riivattu jakso, mikä ollaan tehty ja siinä tämä mies joutui vähän riivauksen valtaan ja se kesti 2 vuotta ja me käytiin 2 vuoden aikana siellä muutamia kertoja, siellä kävi papit ja muut. Siellä tapahtui siis niin kaikenlaista, että se on ehkä semmoinen, mikä on jäänyt tuommoisesta omakotitalosta mieleen. Se ei ole mikään linna eikä mikään vaan omakotitalo. Se on ollut yksi semmoinen ehkä synkimpiä, missä ollaan käyty. Sitten toki Jäänmurtaja Tarmo oli semmoinen, missä kans se oli kyllä hyvin semmoinen tunne, että joku on oikeasti iholla koko ajan siinä. Sitä koskaan ei ollut aikaisemmin tutkittu ja sinne on kuollut kuitenkin useampi 10 ihmistä sota-aikana. Sitten Patarein vankila Virossa on myös se, mikä oli todellinen semmoinen surun tyyssiä. Eli siellä oli niistä semmoinen surullinen se tunne, että sinne kun meni ja sieltä kun lähti, niin se tunne tavallaan tuli ja jäi sinne, kun lähti pois. Eli se on selkeästi, siellä on tapahtunut paljon kauheuksia ja
Mutta nyt sen verran voi sanoa, että tämä tuleva tutkimus, mikä meillä kohta itse asiassa jakso tulee ulos, niin se on myös yksi semmoinen ehkä kovimpia. Menee ainakin sinne top 5 varmaankin näiden kaikkien taltiointien perusteella ja kokemusten perusteella. Okei. Entä Tuuli? Oh. No mä sanon sen viimeisen, mikä kohta tulee. Viimeisten Bodomi. No joo, mutta tämä viimeinen on, ei siinä Bodomilla ollut se yksi hetki. Joo. Okei. Wow. Kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Et Suomessahan on sitten ilmeisesti paljon. Et ainakin mä olettaisin, että kun Suomi on varmasti tietenkin täynnä historiaa ja on historiallisia rakennuksia, mutta myös se maa itsessään, että se, niin kun, eihän sen tarvitse olla mikään linna tai mitään, että ihan talokin voi olla tosiaan. Ja niin kun, ainakin itselle henkilökohtaisesti mä tykkään tutkia normaaleja taloja enemmän, koska se tuntuu ehkä pelottavammalta, koska se on jonkun koti tai on ollut jonkun koti. Että mitä mieltä olette itse, että onko minkälaiset kohteet sitten teidän lemppareita tutkia? Joo, no mä varmaan tietenkin tuo siviiliammatti ensihoitaja ja hoitaja yleensä, niin varmaan nuo sairaalat on semmoisia, mikä mua kiehtoo ihan automaattisesti, kun mä oon nähnyt ja tiedän, kuinka paljon siellä ihmistä kuolee ja mitä siellä niin tapahtuu, ja sitten kun se jää tyhjilleen, niin se on kyllä niin mielenkiintoinen. Mutta kaikki mahdolliset kohteet, ei voi oikeastaan niin sanoa suoraan, että pelkästään joku just tämmöiset niin linnat tai sairaalat tai omakotitalot, se vähän riippuu, että mitä me kuullaan, missä on tapahtunut jotain ja missä on historiaa ja mikä tavallaan komppaisi vielä sitten siihen tapahtumiin, mitä siellä on koettu. Niin silloin niin syttyy se liekki, että toi on semmoinen, mihin haluaa päästä sitten tutkimaan. Ja mun mielestä se kannattaakin olla just aika laaja skaala, koska koskaan ei tiedä, mistä tulee, mitä tulee. Näinpä, kyllä. Ja sitten just se, että pitää avoimen mieleen. Ja kun se tosiaan, niin kuin sanoit, niin kohde voi olla minkälainen vaan, ja sä et ikinä tiedä, että mitä siellä on tapahtunut. Ja just toi, että itsellekin siis historia on tosi tärkeä. Ja miten mäkin noita mun videoita sitten editoin, niin mulla on se historia siinä tosi paljon läsnä, että kerron kohteen historian ensin ja sitten se kanssa auttaa itseä sitten kanssa siinä tutkimuksessa itsessään, siis, että kun tietää mitä on tapahtunut, niin pystyy niin kuin, tai ottaa sen oikean lähestymistavan sitten siihen Kyllä, tutkimukseen. Joo, mulla vähän lähti, niin kuin, mulla tuli toinen kysymys, kun mulla piti toinen kysyä, kun tiedätkö, ajatukset ADHD, niin tiedätkö, pää on ihan joka paikassa, mutta se liittyy tosiaan niihin kohteisiin. Niin joo, tosiaan, että Suomessa on tosi paljon ilmeisesti näitä, sitten ainakin mitä mä oon teidän jaksoja katsonut, että mä oon ihan yllättynyt, kuinka paljon sit Suomesta löytyy näitä kohteita, että itsehän mä en ole käynyt missään, että mä oon itse käynyt vain niin hylättyjä paikkoja tutkimassa, että en ole oikein tiennyt, että miten niitä lähtee etsimään ja kyselemään, kun Amerikassa se on helppo. Siellähän tämä on siis trendi tällä hetkellä, niin moni paikka on ihan niin kuin mainostaa, että hei, me tehdään paranormaaleja tutkimuksia, että maksat tämän verran ja tutki koko yö täällä ja näin. Ja sitten se on vaan helppo, tiedätkö, vaan sille, okei, no niin, tästä valitaan päivä ja mennään tutkimaan, niin se ei ole Suomessa vissiin ihan noin yksinkertaista. Ei, kyllä täällä joutuu tekemään töitä sen eteen ja vakuuttamaan, että millä mielin me ollaan sinne menossa ja että ollaan nöyrästi tehdään, eikä mitenkään provosoiden haeta huomiota, vaan se pitää olla niin kuin Suomessa ei ole totuttu semmoiseen vielä. Se varmaan tulee jossain vaiheessa tännekin päin, että se on enemmän niin kuin tulee semmoista business-makua siihen mukaan, mutta tällä hetkellä se on kyllä vähän tabu. Joo, kyllä se vähän semmoinen. Oikein musta tuntuu, että Suomessa ei oikein sillai ehkä oikein suhtauduta tähän paranormaaliin ja tämmöisiin asioihin, että ehkä, en tiedä, tuleeko teillä vastaan, että ihmiset ajattelee, että olette ihan hulluja, kun te teette tämmöistä vai? Varmasti tulee, varmasti osa ajattelee just näin ja sitten töissäkinhän tietenkin semmoista naljailua välissä kuulee, mutta että se on semmoista hyvän tahtosta, että niin, kyllä sitä tulee, mutta tulee myös tosi paljon. Kuitenkin enemmän tulee sitä positiivista ihan reilusti. Joo, no se on kyllä hyvä. Että. Se on ihan hyvä polttoaine tähän hommaan. No
niin kuin mä kysyin, että mikä on kaikki kummittelevin kohde, niin mikä on sitten teidän ehdoton lempparipaikka? Että sen ei välttämättä tarvitse olla pelottavin tai kummittelevin välttämättä, mutta onko joku, mikä on jäänyt teidän mieleen ja miksi? Tuuli heittää nyt jotakin. Paha. Mitä 3 vuoden aikana, mikä on sun mielestä? Niitä on varmaan aika paljon. Joo, mutta mä mietin, mikä voisi olla. Mä en tiedä. Mä tekisi mieli sanoa jopa niin kuin Kastelholman linna Ahvenanmaalla. Se oli niin kuin semmoinen ensimmäinen hetki, missä itselle tuli semmoinen, siellä aukesi se ovi, joka oli mulle ainakin semmoinen, että what? Että miten tämä on mahdollista, että toi niin kuin rämähtää tuolla auki. Se oli ehkä semmoinen niin kuin vaikuttavin niin kuin miljöönä ja sitten se tunnelma yhdistettynä siihen. Ja että kaikki, mitä tapahtui siinä oikeastaan varmaan 20 minuutin aikana, niin se on jäänyt ehkä semmoiseksi. Paha. No on kaikki hienoja. Joo, yleensä me lähdetään semmoisiin kohteisiin, mikä niin tosiaan tuntuu oikeasti niin sisällä. Että toi on semmoinen paikka, mistä me saadaan niin jotain uutta ja sitten uutta näkökulmaa. Ja se, mikä on muuttunut tässä ehkä 12 vuoden aikana, on se, että enää ei pelkästään etsitä niitä taltioitavia tapahtumia, vaan aletaan ymmärtää, tai yritetään ymmärtää, minkä takia ne tapahtuu. Ja silloin sitä mennään niin syvemmälle ja pystyy paremmin muodostamaan tavallaan kommunikaatiota, keskustelemaan niin tavallaan ihminen elävälle ihmiselle, jolloin siinä varmaan tulee paremmin semmoinen niin yhteys sitten siihen toiselle puolelle, kun ei vaan pelkästään ajattele, että taltioi, mitä sattuu tapahtumaan, vaan yrittää kommunikaatiota. Ja mun mielestä tällä on niin tosi iso merkitys, että niin tavallaan hoksaa sen, että siinä on myös joku taustalla, miksi tapahtuu, eikä vaan, että tapahtuu. Joo. Sen takia nämä kohteet on käytännössä, että monesti mietitään, että toi niin tavallaan tukee myös meidän oppimista ja osaamista, ja me halutaan löytää vielä uusi puoli. Eli se ei tarkoita, että me mennään aina huikeisiin kohteisiin, semmoisiin tunnettuihin isoihin kohteisiin. Se ei välttämättä anna meille sitä, mitä me halutaan tällä hetkellä. Eli aina sen oppimisen mukaan ne kohteet oikeastaan tulee. Joo, kyllä. Siis mä oon sitä mieltä, että todella moni lähtee ehkä vähän väärällä niin kuin wrong approach niin sanotusti. Eli lähtee enemmänkin tuohon tutkimukseen sillä, että pitää tapahtua paljon. Ja ne lähtee vaan sillä, että nyt mä haluan, että jotain hullua tapahtuu, se pitää saada videolle. Ja sitten suututaan, jos mitään ei tapahdu. Koska ainahan ei tapahdu. Välillä voi olla hiljaisempi iltakin. Että vaikka joskus saattaa olla, että saa paljon kommunikaatioa ja joskus sitten ei ollenkaan. Ja näin, että just se, että itsekään mä en tykkää, että provosoidaan tai mitään. Että pitää olla siis, mikä se sana on suomeksi? Respectful. Joo, pitää olla nöyrä siihen ja semmoinen kunnioittava, joo, kyllä. Ja koska kuitenkin hekin on ihmisiä, nämä henget on ihmisiä. Ja sitten mikä tulee kanssa tuohon, että niin kun tosi isot tunnetut kohteet ja sitten vähemmän tunnetut kohteet, niin mun oman kokemuksen mukaan ne vähemmän tunnetut kohteet on ollut niitä parhaimpia, koska se, että sä saat sieltä jotain vastauksia ja sä opit lisää siitä paikasta tai sitten näistä hengistä ja musta tuntuu, että ne on jotenkin avoimempia myös kommunikoimaan. Kun esimerkiksi Amerikassa, kun tää nyt on business, niin siellä on jotain kohteita, että mihin niin kuin joka päivä tai joka yö siellä on joku tiimi tutkimassa. Niin sä voit kuvitella nämä henget siinä vaiheessa, että ne ei enää jaksa vastata niin kysymyksiin, kun ihmiset kysyy näitä samoja kysymyksiä uudestaan ja uudestaan. Että en tiedä, mikä on teidän mielipide, että ajatteletteko te, että ne voi ehkä vähän kyllästyä, jos aina kysellään samoja kysymyksiä. Että... No siis joo, mun mielestä se oli niin hyvä, ihan vasta puhuttiin tuosta, että kuin niillä voi ärsyttää se, jos ei ne saa vaikka sanomaansa läpi meille saakka. Ja me alettiin pohtimaan sitä, että jos käytetään vaikka Ghostboxia ja me kuullaan sieltä vain joku, mikä voisi olla joku hyvä esimerkki. No lauseesta yksi sana. Lauseesta yksi sana, vaikka että hiukset.
tulee läpi. Ja sitten se yrittäisi sanoa vaikka, että mahtavat hiukset. Ja me ollaan silleen, hiukset, okei, mikä tarkoitus tällä hiuksella? Ja se toinen yrittää sillä, että ei kun mä tarkoitin tämmöistä asiaa. Joka mitä mä oon miettinyt, että kuinka ne varmaan on sillä, että eikö sä nyt ymmärrä, että mä yritän sitä kertoa. Joo, että kyllä mä uskon, että jossain se niilläkin raja menee, että jaksaako aina olla silleen, viitikö koputtaa seinään? No, mä oon koputtanut sen viimeiset 3 vuotta, niin en mä nyt jaksa tällä hetkellä. Niin, ja kuinka meillä niin tässä tulevassakin jaksossa on siellä, että niin me pyydetään niin uudestaan, että voitko toistaa sen, niin tulee vastausta vieläkin. Joo, oikeasti. Joo. Vieläkin? Niin, joo. Mutta tämä on ihan totta, mitä sanot, että kyllähän me ollaan nyt tehty tämä Suomen kummittelevin kotisarjaa, ja näitä paikkoja ei ole tutkittu aikaisemmin. Ja ne vaikuttaa, että ne on ollut melkein aktiivisempia kuin tavallaan just nämä tunnetut kohteet. Niin, esimerkiksi tämä tuleva juttu, niin siinä on paljon semmoisia elementtejä, mitä moni toivoisi saamansa edes kertaalleen. Mutta siinä kun jaksossa on niin monta jo niitä, että siellä tuleekin pitempi jakso tämän vuoksi. Joo, se on vähän semmoinen fiilis siitä, että miten noin paljon voi tapahtumaan edes tulla, että siinä tulee niin moninaisuudessaan, tulee meidän fiilisten kautta, laitteet reagoi samaan aikaan vastauksiin ja myös muut ihmiset reagoi, jotain siinä on mukana, niin se on aika hurja, ja että se ei ollut mikään piikki, vaan se oli läpi sen meidän tutkimuksen. Joo, se oli jackpot siinä mielessä. Joo. Te siis itse mainitsitte tuossa, että te olette Virossa käynyt tutkimassa, niin olin täällä kirjoittanut kysymyksen, että oletteko käynyt ikinä tutkimassa ulkomailla, ja missä maissa olette käynyt ja missä maissa haluaisitte käydä, että onko jotain tiettyjä kohteita, että nyt Virossa nyt olette käyneet? Joo, Virossa on käyty, se oli silloin tähän TV-sarjaan liittyen se kuvaustutkimus. Silloin ei ollut Tuuli mukana, siitä on useampi vuosi nyt, mutta sitten itse asiassa lomakohteessahan, aina kun on käynyt lomareissulla, niin on tullut tehtyä semmoinen pieni tutkimus siellä. Mutta se, mikä tässä nyt on erityisen mielenkiintoista, niin käytiin Tuulin kanssa ihan vasta Teneriffalla, niin me saadaan siellä niin paljon suomenkielistä vastausta, kun me kysellään. Ja sitten se on tapahtunut joka ainoassa tutkimuspaikassa, ja siellä tulee edelleen se Matti, mikä tulee ihan jatkuvasti niin kuin meidänkin tutkimuksissa, mutta se tulee myös siellä. Ja sieltä tulee ihan selkeästi suomenkielisiä vastauksia. Ja nyt tuli Teneriffalla meidän molempien nimet muun muassa. Eli tuo antaa siis niinku viitteitä, että oikeasti se olisi niinku universaali kieli, että siellä voidaan puhua suomea, siellä ymmärretään tavallaan ja vastataan suomeksi. Meillähän oli myös tämä SIP-ryhmä Briteistä käymässä silloin Suomessa, ja ne sai ihan tosi puhdasta englantia vastaukseksi. Eli nämä on isoja kysymyksiä. Ja sitten vielä kysyt, että missä haluaisi, niin ehdottomasti minua on tietenkin alusta lähtien jenkit kiinnostanut, koska siellä ne kohteiden määrä on niin mielettömän suuri. Ja sitten siellä on näitä hylättyjä sairaaloita ja kaikkia mahdollista tämmöistä, mikä kiehtoisi tosi paljon. Tuleeko sulle mieleen mitään nimiä? Teettekö te mitään kohteita? En mä muista niitä sanatoriumia, vaikka mitä siellä parantoloita siellä on. Waverly Hills Sanatorium, se on ainakin upea. Mäkin haluaisin käydä siellä lähinnä just sen historian takia ja sitten sen, että se on niin upea paikka. Se voi olla yksi syy, minkä takia Suomessa ollaan vähän niin kuin, sanotaan, takajaloillaan tämän asian kanssa, on se, että ei täällä ole noita kohteita niin paljon tarjolla, että tavallaan se olisi niin lyönyt läpi, että olisi paljon eri ryhmiä, jotka käy joka paikassa ja tekee niistä jaksoja ja muuta, niin se on paljon hitaampaa se kasvu täällä. Mutta siihen on pyritty niin alusta lähtien, että niin me tullaan niin selkeästi esille tämän kanssa, eikä niin pidetä kynttilää vakanalla. Me tullaan niin omalla naamalla ja kerrotaan, että mitä me tehdään ja mitä me ollaan koettu, ja siitä tehdään sitten jakso. Kyllä. Ja se on ihan hienoa siis, ja mä tykkään niin kuin teidän lähestymistavasta. Se on just, että se ei ole vaan semmoista että juoksemista ympäriinsä ja kiljumista, jotain tapahtuu, vaan niin kuin, että teillä on kuitenkin se ammattimainen ote siinä, ja te teette kyllä hienoa työtä. Että mä en tiedä sitten, onko Suomessa sitten paljon paranormaaleja tutkijoita, koska jotenkin itse tiedän teidän lisäksi sitten täältä paikalliset Valkeakoskelta veljekset. Joo, kovin montaa ryhmää ei ole. Sen mä tiedän, että suurin piirtein kaikki nämä ryhmät on niin seurannut meitä
hyvin pitkälle. Myös nämä Valkeakosken pojat, ne on seurannut Aave-dataa, ja josta ne sai myös sitten sen kimmokkeen tehdä itse. Täällä on vähäisissä määrin, mutta on tämä pikkuhiljaa kasvamaan päin ehkä. Tai sanotaan semmoista, joka ottaa asian silleen tosissaan. Niin, tosissaan. Kyllähän niitä nyt on wannabe ghost hunters. Niitä nyt löytyy tietenkin, mutta se on just semmoisia, jotka on oikeasti tosissaan ja haluaa oikeita todisteita ja näin. Että... Kyllä. No semmoinen kysymys, että mikä olisi teidän unelmakohde päästä tutkimaan ihan täällä Suomessa? Onko jotain, missä te ette ole käynyt vielä, mutta haluaisitte päästä? Onko joku lemppari? Onhan niitä mietitty, mutta nyt kun yhtäkkiä kysyy, niin sanoisin. No ainakin ihan alusta lähtien ollut tuo Röykän parantola. Se on semmoinen, minne on tosi hankala olla päästä. Meillä on ollut käytännössä monta kertaa jalka oven välissä, että oltaisiin menty jo tutkimaan. Ja ihan viime metreillä se on sitten peruuntunut. Nyt vasta oltiin myös sinne uusiin omistajien yhteyksissä ja katsotaan tuleeko siitä jotain, mutta että se on historialtaan tosi mielenkiintoinen ja siellä sanotaan paljon tapahtuneen kaikenlaista, että se olisi varmaan semmoinen yksi unelma täällä Suomessa. Joo, okei. Missä päin se siis sijaitsee? Se on Nurmijärvelläkö se on? Joo. Okei. Joo. Se on vaan, että sinne ei tahdo päästä, kun sinne nyt aletaan tekemään sitä hotellibisnestä siihen tai oikeastaan siellä on jo tavallaan se hotellibisnes alkanut, mutta missä Jasper Pääkkönen on yksi omistajista siinä ja niin ne katsoo varmaan hyvin tarkasti, että miten ne sen asian hoitaa. Ne ei halua mitään semmoista epämääräistä huomiota sitten tässä vaiheessa. Niin, totta. Kyllä se on siis ihan ymmärrettävää, varsinkin nyt kun Suomessa nyt tämä on vielä vähän semmoinen aihealue, että että ihmiset on varovaisia kyllä sitten. Monellahan on siis tosi erilainen ajatus, mikä tulee henkimaailmaan ja toiset uskoo, toiset ei. Et mikä on teidän ajatus että noista demoneista, esimerkiksi pahoista hengistä? Mikä on teidän näkemys? Uskotteko heidän tai näiden olemassaoloon? Mä en halua sanoa demoni. Mun mielestä se jotenkin, jos sanoo sanan demoni, niin se on heti semmoinen tekemällä tehty kauhuelokuva-efekti, joka on jotain, siis se on, en mä nyt voi näin sanoa, kun tää nyt menee sinne jenkkeihin, mutta siis se on semmoista jenkkifeikkiä, sori. Niin. Joo, ei, siis ihan oikeasti, siis sehän on tällä hetkellä, siis se on what sells, eli laitat sen videoon joko thumbnailiin tai title, demon, niin se saa heti kaikki katselukerrat. Niin, mutta just se, että se ehkä sotii sitten semmoista oikean tutkimisen mentaliteettia vastaan, jos kyllä, täällä tulee jos se lähestyy, just tollain, että kyllä nyt uskon, että voi ehkä siis olla olemassa ja en tiedä, onko se välttämättä demonia ja näin, mutta siis se, että monella on niin väärä jotenkin kuva ja lähestymistapa ja sitten sen takia sit on tullut vähän tuosta koko sanasta vähän semmoinen demoni, että joo, okei. Ja se on vähän jo kulutettu tavallaan myös loppuun. Mutta mä oon myös sitä mieltä, niin kuin Tuulikin sanoi, että mun mielestä, jos sanotaan, että jotkut uskoo, että demoneja on olemassa, niin mä uskon myös, että niitä demoneja on, mutta ne ei ole niin demoneja, vaan ne on todellakin vaan henkiä, jotka on erittäin ärsyyntyneitä, niillä taas suoraan sanoen moni asia siinä hetkessä. Ne ei halua, että sinne tullaan ja ne näyttää sen. Ja se on joku vahva energia. Mutta se vaan, demoni on vaan nyt sitten tullut nimenä tietenkin näiden sarjojen myötä, joka tosiaankin myy. Mutta mä enemmänkin lähden siinä, että jos sanotaan, että tässä on demoni, täällä on demoni tässä paikassa, niin mä lähden enemmänkin sille, että hei, että miksi sä oot täällä niin ärsyyntynyt. Eli mä lähden enemmän ihminen ihmiselle, vaikka sille puhutaan demonista, niin mä en lähde ajattelemaan, että se on demoni, se on paholaisesta. Vaan se on vaan todellakin ärsyyntynyt henki. Joo. Ja se on myös oman semmoisen turvallisuuden tunteen tietenkin tuo siihen, että sä, tavallaan kaikki asiat on sun omassa hyppysissä. Sä pystyt pitää kiinni siitä ja pystyt myös, et lähde tavallaan demonisoimaan mielessä
vaan sun pitää niin kuin tavallaan olla tutkijana paikalla. Kyllä. Että vähän pitkähkö selitys, mutta varmaan ymmärsit, mitä tarkoitin. Kyllä, ymmärsin joo. Itse niin kuin uskon, että on olemassa näitä henkiä, jotka, no semmoisia, jotka tykkää kiusata ja on vähän silleen, hehe, mä oon demoni. Ja kyllä mä jotenkin uskon, että on tämmöisiä, jotka haluaa pahaa, että ehkä se on just se, mitä mä ajattelen sillä, että on demoni. Semmoisessa tilanteessa niin mä kyllä lähtisin niin kuin ensin kanssa sillä mentaliteetillä, niin kuin, että lähestyisi joku ihmistä, että ruokisi sitä ajatusta, että se on jotain pahaa, vaan sä pidät itse grounded niin sanotusti siinä. Niin kuin. Se suojelee myös sua henkisesti, kyllä, ainakin mun näkemys. Ja se antaa myös mahdollisuuden tavallaan sille toiselle osapuolelle niin kuin, ottaa vähän erilainen lähestyminen niin kuin mua kohtaan esimerkiksi, kun mä en tule ensimmäisenä sinne niin kuin demon, vaan että mä puhun niin kuin ihminen ihmiselle. Kyllä, koska jos se on ihminen ja näin, ja sä niin kun juttelet ja voitat niin sanotusti sen luottamuksen puolelle, niin sitten on silleen, okei, no ehkä mä voin sunkaan sitten puhua. Että jos sä vaan lähet silleen, että onko sä demoni, niin voi vaan kuvitella, että se on varmaan terve. Terve, kyllä. No niin, no tossa toi kysymys, mä kirjoitin, että uskotteko te, mä en nyt tiedä onko tälle suomalaista termiä olemassa, mutta spirit guide. Joo, eli onko se mikä? Henkiopas. Henkiopas, joo. Niin uskotteko te tällaisiin, kun te tosiaan sanoitte, että niin kuin ulkomaillakin saatte suomalaisia vastauksia, niin voisiko se olla, että se on joku henkiopas, mikä seuraa teitä tai joku tällainen, että sen takia te saatte näitä vastauksia vai? Se on hyvä teoria ja täysin mahdollinenkin. Ja sitten en tiedä, sitä Matti on monesti mietitty, että onko se niin kuin henkiopas. Koska se tuli siinä vaiheessa, kun ensimmäisen kerran Ghostboxin, Spiritboxin aukasin silloin, sieltä tuli 3 kertaa Matti. Ja se on seurannut ihan siitä lähtien tähän päivään. Onko tämä sitten niin kuin sillä nimellä kulkeva? En tiedä, sitä on mietitty. Ja sitten on joitakin muitakin nimiä, mikä toistuu, niin kuin Tapio on yksi esimerkki. Mutta joo, kyllä. Joo, no en tiedä, mitä te sitten olette mieltä siitä, että kun englanniksi sanotaan, että get an attachment, eli henki niin kuin kiintyy suhun tai että se seuraa sua niin kuin kotiin esimerkiksi, niin sehän voi seurata sua ihan mihin vaan, niin voisiko olla jostain tämmöisestäkin sitten kyse. Sitten sen takia tämä nimi tulee ulos sitten usein, että jos joku seuraa teitä esimerkiksi. Se on niin hyvinkin niin looginen selitys. Ja sitten se, että se vaan tuli silloin jo heti alusta lähtien, kun mä tämän aloitin, niin se on täytynyt ehkä näin ajatella, se voisi olla jo aikaisemmin olla niin tavallaan kiinnittyneenä. Ja se vaan tuli eka kerran selkeästi ulos siinä sitten. Täysin mahdollista, mutta en ole kokenut, että se niin millään lailla aiheuttaisi mitään negatiivista. Se voisi olla positiivinenkin tämmöinen, että ei ne aina välttämättä ole negatiivisia. Että niin kuin, onko teitä sitten seurannut ikinä mikään negatiivinen henki kotiin? On tapahtunut. Siis onhan sitä tapahtunut ja tapahtuuhan täällä, mutta ei mun mielestä sen jälkeen, kun on enemmän perehtynyt asiaan, niin ne ei ole ollut negatiivisia juttuja, vaikka onkin ollut semmoisia, että on niin kuin tosi huomiota herättäviä hetkiä vaikka ollut. Niin se ei ole kuitenkaan semmoinen, että siitä tulisi negatiivinen fiilis. Niin, eli kotona, mitä on tapahtunut. Niin. On siis niin tosiaan, on täälläkin tapahtunut, jos me ollaan keskusteltu aiheesta, jotain oikein syvällisesti, jotain paranormaaliin liittyvistä asioista, niin samalla joku tosi kova rämähys kuuluu. Eli silloin kun me ollaan oikein niin syvällä siellä itse täällä pääkopassa, niin silloin tapahtuu jotain. Mutta niin syytä sille ei löydy, vaikka se tapahtuisi käytännössä ihan vieressä. Niin tavallaan vähän semmoinen niin herätys sillä hetkellä, että me mennään tietoisuuden tasolla ehkä jotenkin niin syvälle siihen, että se niin herättää myös sitten sen vastapuoleen sitten. Tämä on tapahtunut, mutta ei ole mitään negatiivista. Se on enemmänkin vaan semmoista niin huomiota herättävää välissä. Joo, että ne haluaa huomioon, että hei, huomioi mut. Onko ne sitten minkälaisia asioita sitten, mitä on tapahtunut? No,
muutamakin on juttu. No, juteltiin tuossa, sohvalla oltiin ja juteltiin näistä asioista, niin tuolta saunalta kuului semmoinen tosi kova rämähys. Se oli ihan siis semmoinen, että selkeästi oli semmoinen ääni, mitä ei toistu missään täällä. Ja menin katsoa, sieltä ei löytynyt yhtään mitään, mikä voisi sen aiheuttaa. Siis se oli semmoinen ääni, niin kuin se lasta, millä kuivataan lattiaa, niin kuin se olisi päästetty tälleen kaatumaan ihan suoraan näin vaan, mutta se oli pystyssä siellä. Siis ihan semmoinen kunnon räiskäsy. Okei. Niin ei löytynyt mitään sitten, että mitä olisi kaatunut. Se oli vaan se ääni. Ja sitten toinen oli tämä kanssa, että oltiin silloin tuossa suihkuhuoneessa, niin kuului toinen semmoinen tosi kova jymähys. Se tuntui niin kuin jaloissa asti se, että hetkinen. Ja se tuli jostain läheltä. Ja siinäkin me keskusteltiin näistä aiheista. Niin siinä meni sitten pari päivää, kun mä huomasin, että mun huoneen taulu on tipahtanut lattialle. Se oli mennyt sinne tuolien taakse, niin se ei näkynyt. Ja se ei ole koskaan aikaisemmin tehnyt sitä, eikä sen jälkeen, että se oli niin kuin silloin oli se naulakin oli paikallaan, niin. Eikä se ollut mihinkään. Niin, naula oli pystyssä, että se on tavallaan niin tästä yli tullut. Okei, mä en tiedä, onko se naula sitten, että miten, että olisiko se voinut vaan valua vai onko se, se pitänyt nostaa? Joo, se on niin noussut siitä yli, koska se on niin puuhun hakattu naula. Se ei edes niin pyöri. Se ei pyöri mihinkään suuntaan. Okei. Ja silloinkin keskusteltiin näistä aiheista. Niin jotenkin se niin ruokkii, antaa energiaa siinä vaiheessa, kun me ollaan tavallaan tietyllä aaltopituudella, samalla aaltopituudella. Ja on täällä siis huomannut samaa, joo. Kun joskus juteltiin tuossa Olkkarissa, niin semmosia, että sä näet, että joku kävelee yläkertaan. Sitten tulee vaan semmoinen, muistaaksä kerran mä sanoin, että hei, jotain meni tässä. Ja hitto mä en saanut portaista sidimiä irti sen jälkeen illalla. Mutta niinkö, siis semmosia niinkö, just niinkö vähän, että näkyy, että tuossa menee jotakin. Mä nukkuin makkarissa, Jupe ei ollut täällä silloin. Niin vessasta kuuluu ääni ja täältä AD-huoneesta kuuluu ääni. Sitten mä laitan sulle yöllä sille, että ei saakeli, mä en saa nukuttaa. Että täällä tapahtuu jotakin, täällä liikkuu jotakin. Että niinkö, ne on ihan siis tosi selkeitä semmosia. Joo, ne on semmoisia tiettyjä hetkiä, energiapiikkejä. Joo. Mitä mieltä te olette esimerkiksi salvian käytöstä ja kristalleista ja näistä tämmöisistä suojaavista asioista niin sanotusti, niin mikä on teidän? Tuuli ehkä enemmän nuihin, niin Tuulipa kertoo. No, mä oon hirveän huono ajattelemaan mitään suojautumishommia. En ole ikinä käyttänyt salviaa, enkä ole suojannut kotia mitenkään erityisesti. Tutkimushetkellä ennen tutkimuksia mä teen semmoisen oman maadottumisen, jossa mä ajattelen semmoisen tietynlaisen suojan. Mutta mä en halua tehdä liian voimakasta suojaa, koska sit musta tuntuu, että se suojaa myös kaikilta niiltä, kenen kanssa mä haluan kommunikoida. Et sitten se suoja on mentaalisesti vaan semmoinen, että te, jotka olette sellaisia bitch-henkiä, niin te ei ole semmoisia liian pahoja. Mutta kaikki, joilla on jotakin asiaa ja jotka haluaa ehkä kommunikoida ja näin, niin mielellään nyt saa tulla tänne. Mutta sitten taas jotakin tämmöisiä kiviä, mikä se on se musta? Turmaliini. Niin mulla saattaa olla siis mukana ihan vaan semmoisen, että mä ajattelen, että se ehkä voimistaa jonkun sortin semmoista yhteyttä tai muuta. Mutta mä en ole ajatellut sitä suojaamismielessä. No nehän periaatteessa suojaa mutta ei niin kuin tietenkään samalla tavalla kuin joku salvia esimerkiksi. Että niin kuin just kristallit tai kivet, millä sä nyt haluat niitä kutsua, niin niillä on erilaisia siis niin kun se on se energia, kun nehän säteilee just sitä tiettyä energiaa ja niillä kaikilla on se oma tarkoituksensa, niin musta tuntuu, että ne vaan voimistaa sitä sun omaa intuitio kanssa ja sitten semmoista niin kun pitää sun pään niin kun, right mindset. Jotenkin näin mä ajattelisin, että ei niin kun, että jos sulla on jotain kristalleja taskussa, niin ei se kyllä niin kun suojaa sua miltään pahoilta hengiltä. Että, niin kuin, joo, just näin mä oon ajatellutkin sen, että sitten kun on vaikka se turmaliini, mikä mulla on ollut mukana, että se on nimenomaan sellainen voimistava, että ei suojaava, vaan niin kuin semmoinen oikeaan niin kuin mielentilaan pääsyn apuri. Kun Jenkeissähän nyt siellä on tosi trendi nyt käyttää tämmöistä ääninauhuria kuin DR60, eli DR60. Tiedättekö te yhtään, että mistä mä puhun? Joo,
Joo, on siis huikeisiin hintoihin on nousseet ne. Joo. Mikä on sun mielipide tästä kyseisestä ääninauhurista? No sanotaan, että mulla ei ole kokemusta, mulla ei sitä itsellä ole. Että onhan se käytännössä, jos ei se olisi niin todettu todella toimivaksi, tai sitten, että siinä on niin paljon sitä taustakohinaa, joka sekoittaa, vaikea sanoa, mutta oikeasti se varmaan hinnaltaan joku $5, kun se nyt on $5,000 siellä myynnissä. Siis ne on ihan järkyttävissä hinnoissa. No, on mielenkiintoista testata kyllä, mutta mulla ei ole kokemusta siihen. Joo, itselläkään mulla ei ole omakohtaisia kokemuksia, mutta me ollaan siis puhuttu tosi paljon tästä nyt sitten, kun just siinä on sitä taustakohinaa ja sitten kun se sinne jää muistiin vanhat jo poistetut nauhoitteet, niin ne saattaa siellä taustalla niin kummitella. Ja just kun se on niin herkkä, että se saattaa oikeasti niin kuin kuulostaa, että siellä niin kuin tulee sana läpi, mutta sitten se on vaan jotain ihmekohinaa. Et musta tuntuu, että tosi moni ne haluaa uskoa liikaa, että joo, sieltä tulee joka kerta jotain tiedätkö läpi, niin heti kun kuuluu joku niin sitten on heti silleen, oh, it's a demon! Just näin. Mutta mä halusin vaan kysyä teiltä, että mitä mieltä, että te tiedättekö, että mikä tää on, että kun tää on nyt tämmönen vähän hot topic, ainakin nyt Amerikassa nyt sitten paranormaali community, että me puhutaan tosi paljon nyt tosta, niin ihan mielenkiinnosta. Joo. Mikä olisi paras tai semmoinen unelma evidence, eli todiste niin sanotusti paranormaalista, minkä voisitte saada, että mikä olisi semmoinen, että nyt tuli jackpot? Mikä olisi semmoinen? Niin, henkilökohtaisesti varmaan olisi ihan selkeästi tämmöinen hahmo, joka liikkuisi. Ja niin sillä tavalla, että me tiedetään, että siinä tilassa ei ole ketään muuta. Ja meillä voi olla tavallaan meillä voi olla kamerat molemmin puolin, mutta me saadaan se siihen keskelle johonkin liikkumaan. Ei sen tarvitse olla kovinkaan suuri, mutta selkeästi joku ihmishahmo, mikä tietenkin helpottaa ymmärtämistä sitten, että siinä on joku. Tai sitten voihan se olla joku semmoinen, joka vaan selkeästi liikkuu siinä, mutta että niin, se olisi varmaan semmoinen paras, mielenkiintoisin. Mitä mä itse asiassa silloin 2011 jossakin klipissä sanoin, että sitä jahdaten tai sitä tutkien, että se saataisiin joskus, mutta ei ole vielä tullut vastaan. Joo, se on harvinainen, että en tiedä sitten, että kyllä sitä nyt näkee tuolla, että on niin kuin saatu kameralle vaikka mitä, mutta sitten se, että uskooko sit siihen, että onko se oikeasti totta vai feikataako, että kun siis tosi paljon on kyllä nyt, mitä YouTubessakin tullut vastaan, niin osa on niin kuin ihan selkeästi feikkejä, mutta sitten osa on sitten vaan jää sit kysymys, että no, että se on aina vähän niin kuin... Tämä on myös se, minkä takia mä en oikeastaan seuraa yhtään mitään, koska mä haluan pitää vaan sen, mitä mä itse koen ja näen ja taltioin. Niin mä en oikeastaan seuraa kenenkään muun kanavia, ettei tuu sieltä semmoisia niin kuin ärsykkeitä. Silloin se pysyy niin kuin hyvin puhtaana. No joo, oikeastaan se oli kaikki niin kuin nyt tuohon, ellei teille tule jotain mieleen johonkin paranormaaliin. Tuleeko teille mieleen mitään, mistä mä en nyt muistanut kysyä teiltä? Mehän ollaan myös tehty tätä Yhä löytämättä -sarjaa, missä näitä kadonneita yritetään, kadonneista yritetään saada vastauksia niin tavallaan rajan takaa, jos ne niin antaisi, joku edes sanoisi, että missä se on se kadonnut, koska sitähän tietenkin omaiset kaipaa. Niin esimerkiksi tämä Antti Hanhivaran tapaus, mikä on niin tosi tunnettu Suomessa, niin tämä jakso, mikä meillä tuli siitä, niin siellähän, mikä on niin ihan käsittämätöntä, mikä on mun mielestä niin yksi kovinta materiaalia, mitä on saatu, se, että tutkimuksessa tuli kaikkien niiden nimet tosi selvästi esille, ketkä tähän juttuun on, jotka on ollut tässä mukana, mutta jotka ei ole poliisi pysty millään lailla todistamaan sen enempää, mutta se tiedetään, että nämä tyypit on ollut mukana. Antti Hanhivara on kadonnut tietyn matkan varrelle, mutta sitä ei ole löytynyt. Mutta tämä niin kertoo, että sitä Anttia esimerkiksi tuli sitä Hanhivara Antin nimeä, sitä tuli niin paljon siinä tutkimuksen aikana, plus sitten myös nämä todennäköiset tekijät. Eli me haluttiin lähteä myös, että jotta tämä on uskottavampaa, tämä toiminta, niin voitaisiko me saada vastauksia sieltä
liittyen tähän keissiin. Ja mun mielestä ainakin se minut vakuutti, että nyt ollaan jonkun asian äärellä todellakin paljon. Se on tosi herkkä aihe, se on hyvin sensitiivinen aihe, ja miten sitä lähestyy sitten, ja niin, että ei joku suutu kuitenkin, kun lähdetään. Joku ajattelee heti, että tästä lähdetään vain hakemaan julkisuutta tämmöisellä. Vaikka oikeasti me halutaan oppia tästä niin kuin aiheesta ja tavasta toimia ja niin kuin enemmän. Eli siinä mielessä on yhä löytämättä juttua semmoinen, se on siis tosi kiinnostavaa, niin ne tykkää katsoa tuommoista kadonneet juttuja. Niin siinä niin huomattiin se, että lähdettiin se ajatus on, että me halutaan kokeilla, tuleeko toiselta puolen vastauksia liittyen tähän keissiin, ja mun mielestä siinä kyllä tuli. Aivan jäätävän paljon. Niin. Ja sitten taas tämä Suomen kummittelevin koti on taas, että nyt mennään kohteisiin, missä ei ole tutkittu koskaan, mutta meitä lähestytään, että täällä tapahtuu jotain jatkuvasti. Saadaanko me taltioitua, ja kumpikin sarja on toiminut tosi hyvin. Ja se vastaa myös tämän meidän intoa kehittää tätä hommaa ja oppia. Mutta myös sitten totta kai normaalit historialliset paikat on, mikä kiinnostaa aina. Mutta jotta saadaan vakuutettua enemmän tätä hommaa, niin siinä täytyy olla myös semmoisia tuloksia, että ne vain ja ainoastaan vastauksia sieltä täältä, vaan ne oikeasti vastaukset tarkoittaa jotain. Mun on pakko sanoa, että tuli mieleen tuosta. Se, mikä on ollut tosi hauska huomata, niin henkimaailman puolella on ihan törkeä hyvä huumorintaju. Joo, mä oon huomannut saman. Kyllä, ja siis se on tullut monta kertaa. Ja sitten sieltä on myös semmoisia hauskoja letkautuksia tullut välillä, mikä oli vaikka jossakin yhä löytämättä jaksossa. Me oltiin tuossa keittiössä tekemässä tutkimusta ja sieltä tuli vastaus, että kiva seurata. Et ne on vissiin jengillä ollut meitä tuolla tsiikailemassa, kattokaa. Niin, vähän katsoo, että mitä noi tekee. Miten ne reagoi, kun mä vastaan tällä tavalla? Niin, joo, semmoista testailua. Ja sitten mehän tehtiin semmoinen testi vaan tuossa olohuoneessa kanssa, että mä suutelin Tuulia ja niin kysyttiin, että mitä me tehdään. Vai oliko sitä kysymystä ollenkaan, niin tuli sama, että pussaa tämmöistä näin sieltä. Pussaa. Joo. Eli siis niin, sattui niin kohdalleen siihen, että mielenkiintoista. Eli tavallaan, että huumori näyttää olevan sielläkin vielä tallella. Joo, ja ensi jaksossa on myös yksi aika hyvä semmoinen huumorisutkautus joltakin hengeltä. Että, joo. Ei se on ihan hyvä, että sitä huumoria on myös tässä niin kuin tällä alalla niin sanotusti, että se ei ole aina niin kuin pelkkää pelkoa ja kaikkea. Että itsekin mä tykkään pitää sen muunkin niin kuin videot just semmosena, että siellä on myös hauskoja hetkiä ja semmoista, että kyllä on hyviäkin henkiä ja semmoisia, että ne on hyvällä tuulella. Ja... Niin, metsä vastaa, kun ne huudetaan. Kyllä. Jos sä huutelet näitä demoneja, niin sä saatat saada niitä demoneja. Nimenomaan. Loppuun nyt sitten tämmöinen vähän loppukevennys. Eli nyt saatte ihan vapaasti sanoa Suomesta jotain meidän ulkomaalaisille seuraajille, että jotain random faktoja tai asioita, mitä täällä voisi tehdä tai kokeilla tai jotain ihan hauskaa, että nyt saa laittaa humoriakin peliin, että tämmöinen loppukevennys tähän Suomen kulttuuri vähän tähän niin kuin pöydälle nyt, että miten se sanotaan? Let's shock everyone. Puhutaanko nyt tästä paragenrestä vai puhutaanko ylipäätään kaikesta? Ylipäätään. Siis ihan, nyt on niinku ihan vapaa aihe. Ei tarvitse liittyä paranormaaliin. No niin, avantouinti, jääsauna ja sieltä avantouinti. Ihan number one. Eli sauna ja avantouinti huudettu. Suomalaisesta mentaliteetistä. Suomalainen on pikkusen ehkä tämmöinen hitaasti lämpeävä, mutta se on tosi ystävä. Suomalaiset on silleen, että jos sä oot rehellinen, suomalainen on rehellinen aivan varmasti. Ja tänne on niin siinä mielessä helppo tulla, että jos niin yleensä ulkomaalaiset on kyllä aika sellaisia, niin ne pystyy keskustelemaan aiheesta kuin aiheesta, mutta kun se jää murtuu, niin suomalaiset kyllä lähtee niin mukaan ja sitten niistä saa niin elinikäisen kaverin. Mutta jos pikkasen heitetään tänne paranormaalien ilmiöiden puolelle, niin Suomessa tämä ei ole samalla tavalla trendannut kuin muualla.
mutta täällä on niin kuin tekijöitä ja täällä on upeita paikkoja. Ja tänne kannattaa ehdottomasti kyllä kans siis lähteä niin kuin tutkimaan, jos tulisi vaikka Jenkeistä. Sitten tietenkin pitäisi ottaa meihin yhteys. Mehän tehdään yhdessä joku tutkimus. Mutta joo, no Suomesta pitää vielä sen verran, että Suomeen kun tulee, niin Lappi kannattaa kyllä ehdottomasti käydä katsomassa. Se on vähän niin kuin oma maa Suomessa. Kulttuuri siellä ja nämä näin, niin silloin niin pääsee ehkä suomalaisuuden ytimeen kaikista parhaiten. Joo, mun mielestä kanssa, että Suomi, mikä kuvaa Suomea parhaiten, niin Lappi. Kyllä, mutta Suomesta pitää sanoa, että täällä on aina kylmä ja täällä on ihan sairaan paljon lunta. Kesä kestää 2 kuukautta ja tässä vaiheessa, kun on toukokuu ja just alkaa kaikki vihertää, niin täällä jengi on melkein itke, että kohta on kesä ohi. Mä itse asiassa eilen mä olin just, kun kävelin tuon ulkona, että kohta tää on ohi. Kesä ei ole alkanut vielä. Mutta hei, se oli siinä nyt sitten tämä haastattelu nyt sitten, että kiitos tosi paljon, kun tulitte mun vieraaksi. Nyt mun niin kun ulkomaalaiset seuraajat nyt sitten, niin jos teidän videoita katsoo, onko teillä tekstit saatavilla teidän videoilla? Valitettavasti ei. Se on siis itse asiassa paljon tullut niin pyyntöjä, että laittaisi ne tekstit, mutta siinä menee sika paljon aikaa, kun ei ole niin hyvä tuossa niin englannin kielessä, niin että osaisi niin täydellistä tekstiä sinne kirjoittaa. Pitäisi, ja olisi varmasti paljon katsojia sille, mutta ei ole niinku rahkeita, en mäkään osaa enkuu. Ainakin meillä on sitä sanottu, että tämä niinku tyyli voisi toimia myös tuolla niinku ulkomailla, koska se on niin hieman eri tavalla kuin sitä demon-juttua pelkästään, vaan että sitä haetaan enemmän vähän niin kuin ihmisläheisempää kontaktia. Kyllä, ja jotenkin tuntuu, että mä uskon kyllä, että ihmiset niitä kiinnostaisi nähdä ihan, kun Suomikin on nyt tämmöinen pieni maa täällä, tiedätkö, kaukana kaikesta, että kukaan ei tiedä, missä me ollaan. Ja niin kuin, kyllä se olisi varmaan heidänkin mielestään mielenkiintoista nähdä, että miten niin kuin täällä toimitaan, mitä tehdään, ja sitten suomen kieli on mielenkiintoinen ja näin, että varmasti löytyisi teillekin katsojakuntaa kyllä ulkomailtakin, että jos vaan ne tekstit. No ei, mä vaan haluan kiittää siis sua, että sä otit yhteyttä. Samoin. Ihan mahtava haastattelu. Ja tosiaan meihin päin voi olla yhteyksiä, meidän Tube-kanavat löytyy ja muut. Ja yhteistyöjuttuja tietenkin odotellen, se on ihan siistiä. Voisin tässä... nyt mun pitää miettiä, mitä mä sanon. Ja sitten reilu 3 vuotta sitten Jupen kanssa vähän niin kuin yhdyttiin. Miten ton nyt sanoisi? Ei se noin tarkasti. Tämä on ihan perseestä. Joo, alusta ei ole. Mutta en mä usko, että tähän tarvii nyt muuta niin kuin katsojille enää. Ehkä vilkutetaan. Joo, no niin. Yes. Hello. Bye.